Hei, sä et toivonut tän ajan suosituinta artistia. Taitaa olla sunkin suosikkiartisti tämä. Jumiset muijat ajaa mökille kovaa kyytiä. Se on talven jäljiltä täynnä kuolleita myyriä. Pesualta sakki pari päästää. Sitä liian kova mökki life, taas ne päiviltä päästää. Etätyöt mökillä pitäis kieltää lailla. Siellä pitäis just niihin töihin, että syytte saada. Ainoa duunit mitä siellä saa hoitaa on remontit, saunan lämmitys ja puuhomma. Ei mökki estetiikkaa, yllä yksikään kirpis. Kuon ruma tuulitakki ja jalo viinan lippis. Kroksit ja kumpparit, koko 43. Kaikki haisee savulle, offille ja homeelle. Husis lukemisena, vuoden 96 Gloria. Hyllyssä joku 15 mariskoolia. Pappuohjelma soittaa kuplettien sarjaa. Mä työnnän lisää puita pesää ja avaan kaljan. Mökki live. Rannan dalmatialaiset koilut. Mökki live. Siellä mistä tahansa vaivasta toivot. Mökki times. Ehkä elämän parasta aikaa sillä. Meikä live. Ei oo kummonen, mut helvetin hyvä. Mikinin mökillä se homma, et ku aurinko ei paista. Kusitusta luvassa on silloin melko monenlaista. Sitä miettii, miksi tänne ikinä edes tultiin. Varmaan vaan tsekkaa, kun siurua jokin tulvii. Terassin keitän perunoita hitommoisessa tuulessa. No sehän hoituu niinku kaikki muukin röki huulessa. Joo mukavuuksi, tonhan meillä puuvessa. Ruskean puuron keittokin hoituu tunnissa 6. Talven jälkeen se tilanne, meinaa pumppu pettää ihan sama. Kunhan saunalle saada vettä, koivuranna herra. Vaunun portaat niinku leihi on sekoillut täällä jo siitä asti. Kun olin teini, paljon lämmityskaatos saatees ihan niinku oisit duunissa. Mikä siinä kun mokkapalat paistuu uunissa. Kahvit keittyy ja lavuaaris on kuollut hiiri. Jumiset muijat mökillä, pidä se pääs kiinni. Mökki live. Ihan turha siellä stadissa roikut. Mökki live. Ei mitään määrää stressi, joka täällä ei hoidu. Mökki times. Ehkä elämän parasta aikaa sillä. Meikä live. Ei oo kummonen, mut helvetin hyvä mökillä. Lapsuuden juhannukset, niissä oli taikaa. Porukalla ajettiin rannalle Saimaa. Sedät rosvopaistille kuopaa kaivaa. Kitaralla hoilataan norjalaista villapaitaa. Mut sit kun joutuu itse sähkölaskut maksaa, ei näihin oo kohta enää kellään varaa. Toisaalta jos joudut tarpeeksi huonon jaman, niin teet vaan mökistäs talviassotavan. Siellä sitten kökötät maailmalta paossa. Syöt kesät talvet paistettua haukea. Ei tarvii miettiä hittojakaan, hiusten pesua saa kaikessa rauhassa. Chillata ja lemuta, mut seriously, millä me nyt paljon täytetään? Kun jäälautta vei uuden pumpun mennessä. Whatever, meillä on grilli, sauna, hyyskä. Sit ehkä joskus sitä vettä ja paljon kyykkä. Mökki live. Rannan dalmatialaiset koivut. Mökki live. Siellä mistä tahansa vaivasta toivot. Mökki times. Ehkä elämän parasta aikaa sillä. Meikä live. Ei oo kummonen, mut helvetin hyvä mökillä. En mä tiedä, kyllä musta tää on tosi kivaa.